Alright. Ous eri. Boom boom ja sitten lyö uudestaan kohta. Noin, lyödään. Vittu mä missasin. Noin. Oho, ja se missattiin. Lyödään. Boom. Mennään! Noin. Noin, lyödään. Tää fuck ass liike lyödään. Tosta noin. Lyödään. Taakse! Vedetään. Läski. Lyödään. Lyödään. Noin. Noin. Lyödään. Noin. Lyödään. Noin. Noin. Lyödään. Vittu mä missasin. Lyödään. Tekee tän. Niin se hyppää taivaalle. Niin se on... Noin. Lyödään. Häntä! Tää unohti hännä. Oh no. Se löi mua. Saa vähän karkuu. Jätänkö pitää flaski. Ehitä. Nice. Se lyö. Jo. Noin. Se pitää hännä. Ja sitten lyödään. Tekee ton. Hyppää näköjään taivaalle. Tekee tän fuck ass liikkeen. Noin. Häntä. Lyödään. Noin. Alla panik. Paskoin alleni. Jätää. Ei älä. Oh. Nice. Se inttas. Rollataan. Häntä. Wow! Miks mä kyykyssä? No joo, lyödään. Rollataan. Noin. Rolli. Se häntä? Ei? Okei. Häntä myöhässä. Lyödään. Rollataan. Rollataan. Lyödään. Venataan tää. Rollataan. Boom. Rollataan. Venataan häntää. Rollataan. Lyödään. Venataan häntää. Noin. Lyödään. Häntä. Ei tää. Nice. Häntä. Lyödään. Rolli. Toinen rolli. Tulee häntä. Ei. Rolli. Lyönti. Häntä. Lyönti. Häntä. Lyönti. Se oli muuten vähän riski. Oh fuck no! Lyönti. Häntä. Ei. Okei. Vedetään nyt joka estus, otetaan toi tohon valmiiksi. Lyönti, häntä, lyönti, häntä, lyönti. Nice, sain osuttuuta. Noin ja lyönti. Noin. Rolli. Vittu. Vihdoin. Saaks tältä edes mitään?